Yleensä hälytysjärjestelmän asentaminen kestää tunteja, jopa päiviä per asunto. Näytämme nyt, kauanko PPO-vesivuotohälytinjärjestelmän asentaminen kestää. Asennus tehdään 3 vaiheessa. Ensin puramme sokkelin. Purkuun meni pari minuuttia. Asetetaan seuraavaksi hälytysyksikkö. Eli anturi on nyt kiinnitetty vetovaijeriin. Eli nyt mä liimaan tän vesivuotoanturin tänne lattialle. No niin, tähän meni alle 10 minuuttia. Aika hyvä.